Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja Urpon joulukalenteriin. Ja tänään tehdään todella nerokas snacks. Siihen tarvitaan sanotaanko 4 tämmöistä lihaisella kuoretonta nakkia. Ja niistä tehdään tämmöisiä pieniä palasia. Ihan kalenteri! Joo. Ukki tekee joulukalenteriä. Ja tämmöisiä nakinpalasia tehtiin noin. Ja sitten meillä on tässä tommonen tortilla lätty, johon laitetaan ketsuppia. Viimeiset ketsupit puristellaan siihen. Noin. Ja levitellään ne tämmöisellä lusikalla. Kannattaa levittää tänne reunoja myöten, nimittäin tää tortilla palaa aika helposti tuolla uunissa. Se voi mennä vähän tuolta ylitse. Noin. Siihen laitettiin ketsuppi, noin, se on vähän niin kuin tomaattikastiketta. Sen jälkeen siihen laitetaan mausteeksi oregano, niin saadaan siihen semmoinen pizzamainen maku, noin. Ja meillä on tässä valmiiksi leikattuna Oltermannin cheddaria, siitä rakennetaan tähän juusto juttu ja siellä kähveltelee meidän apukokki nakinpaloja. Taisi mennä lattiallekin yksi sieltä, mutta ei haittaa, anna kissalle se vaikka. Mä syö sen. Syö itse vaan, jos siltä tuntuu. Noin. Tähän laitetaan nämä juustot ja sen jälkeen otetaan siihen tältä vähän kotivaran tämmöistä salamisysteemiä. Tästä nämä laitetaan tälle, että saadaan semmoiset mukavat jakolinjat näistä tehtyä sitten niitä suupaloja varten, niin näitä ei pelkästään heitellä tuonne, vaan nämä asetellaan kauniisti. Noin, sillä lailla. Ja pistetään tuonne vielä noin muutama. Sillä lailla. Ja yksi suuhun. Sitten nämä pizzan parhaat päällysteet, eli nakit. Siihen vaan päälle epämääräisesti. Noin. Niitä voi laittaa mielen mukaan paljon tai vähän. Ja sitten tämä tyrkätään vaan uuniin. Aletaan paistaa siellä ja palataan siinä vaiheessa, kun se on paistettu ja pilkottu. No niin, nyt ne on sitten valmiita ja pilkottu ja niistä voi tehdä pieniä tai isoja ja minkä muotoisia tahansa. Ja näitä voi tehdä illanistujaisiin helposti ja maistella siellä ja maistetaan tuosta yhtä. On kyllä hyvää. Nämä on niin helppo tehdä ja niin maistuvia, että ei kukaan usko. Joo. Ja huomenna tehdään taas uusi tämmönen suupala, että pysy kanavalla ja muista katsoa kaikki joulukalenterit. Ei muuta kuin heippa!